vietämme hyvän mielen osoituksen päivän, eli toisin sanoen ympäri Helsinkiä ihmiset ovat kokoontuneet suurlähetystöjen eteen ja siellä meuhkataan hyvien asioiden puolesta. Kiitämme niistä asioista, joita koemme, että kyseiset maat ovat meille tarjonneet. Annetaan Tanskalle vuori! Hey! Sibir the mountain! First mountain of Denmark! Yes! Will be built now. Your country is so glad we are going to make a pyramid. Eläköön Tanska! Kiitos Irak! Maailma saa pyöriä! Kiitos Irak! Maailma saa pyöriä! Kiitos Irak! Maailma saa pyöriä! Kulosaari on yksi niitä Helsingin alueita, missä on tämmöisiä oikein kansainvälisiä keskittymiä. Siellä on hirveän paljon suurlähetystä ja yksi niistä on tosiaan tuo Irakin suurlähetystö. Mitä mieltä te olette, mikä on teidän mielestä hienoin suurlähetystö täällä? Kaikki ottaa sen Guinnessin siihen omaan käteseensä. Näin. Sitten sitä katsotaan aurinkoon päin ja ei mitään näy läpi, ei näy läpi, niin on sakeaa ja tummaa. Ja sit sanotaan Sanotaan Slantja! Slantja! Ja sitten vedetään ykkösellä. Kyllä. Sitten tähän jokavuotinen perinne tästä vielä, niin saadaan hyvä aikaiseksi. Hei hei! No niin, kiitos. Kiitos kun katsoitte ja olitte mukana.